No niin. Tänään juodaan Hot Blonde, Blonde Ale ja Durban Brewing. Käsin tehty tämä himokas vaalea ale. Sisältää vihjeen hunajasta ja se on viimeistelty ratsakalla humalan kirpedellä. 4 pinnaa, 660 millilitraa. Tämmönen tässä on vaalea väri. Ja aromi on hieman humalainen, mutta hyvin vieno. Ehkä pieni tujaus hunajaa, vähän semmonen lemmehtynyt kepu. Ei tää hirveen hyvää, ihan ok, mutta ehkä 2/5.